Joo, tässä on niinku ihan semmonen niinku nykyään peruskone, eli tämmönen niinku Antekin kotelo läpällä. Varo toimii. Toimii pikkusen ajan asennus kesken, mutta ei se mitään. Se on niinku varastettu. Kyllä. Sitten tämmöttäällä niinku hyper coolerilla 612 niin S. Ja sitten siellä on varastettuna tämmönen Asuksen ja 5870 kortti. Terävä. Ei mitään parikkaa muistia. Terävä tavun verran kiitolevia. Tänne perus kokoonpano. XP-prosessioonalla totta kai 2 gigaa muistia riittää vitu hyvin tohon kokoonpanoon. Ei tarvii enempää. Nyt otetaan lisää viinaa. Itsepä ottaa lisää viinaa. Ai vittu, ei se mitään. Katsotaan, mikä homman nimi. Kyllä, että kamerat on niin paljon. Onks tää kun vitun laajakuva olevina? Saas nyt sitten taas. Lisää kaljaa. Kello on varttia 12. En tiedä mikä päivä on, missä on, mutta ei mitään. Niin 51 600 anto. 3.03. Koittakaapahan itse samaa tulosta. Mä haluan odottaa vastauksia. 51 600. Jotain siitä on kyllä tuo toisella kameran video, niin ei mitään, niin ja 6 XP Windowsia ja niin poispäin. Ihan kellottomat on vielä vakkioajureilla ja tämmöteillä. Niin, katsotaan. Eiköhän tässä lähdetään sitten kuuntelee Deep Blue vittu biisiä. Minun tää purni meininkiä. Vähän vittu vappua. Missä mennään? Ei vittu kyllä. Toinen pullo menee jo. Ei vähän vauhtia menee vissi. Ai vittu, lämmintä on. Lämmintä pitelee muuten vappuna. Täällähän perkele tapahtuu semmoista, että vittu kun tässä on vähän ottanut viinaa, pari keittoa, jotta se pääsiäistä vietetään, niin ne pääsiäiskahveet vittu. Tulista kellostakin 40 senttiä saatana rahaa, että haistakaa tekin vittu, että pistäkää paremmaksi vittu. Katsotaan mitä Lotosta tulee. Lotosta tulee rahaa. 2013 pääsiäisenä keitetään yöllä kahvet vittu. Jotakin saatana, kello on 2 yöllä. Ei mitään. Kahvit tippuu. Se on Rosviksen kahvikeitin vittu. Hyviä kahvia tulee kahvihetkiä. Marko Repaari siellä terveisiä. Disko kahvin keitin. Se on muuten semmonen kahvikeitin, että jos olisin halunnut elvittää sitä hommaa, niin Marko Repaari, mä oon voinut hommata sinne Markolle. Varauset, ei mitään. Mutta muuta löytyy niitäkin. Ei maksa vittu mitään. Näihin kuvia tunnelmiin. Tässä on muuten kahvin keittiminen mersukeitin. Brown. Ihan vakio ajureena kaikki. Ihan tässä ollaan demo-hommia. Mähän on ihan vittu yllättynyt. Mä tein tää 40 ennen päivä, mutta ei vittu 50. Tämähän on ihan helvetin hyvä homma! Se on helvetin hyvä homma! Kiitoksia, kiitoksia kaikille saatana noista kivoista panikoista.
kivoista, ihanoista palikoista. Mistä tää zoomaa tää kamera? HD-kamera. Ehkä HD-videot sitten tuleekin. Sittenkin asiaa. Saatana joo. Kyllä. Istoninen prossa. Vittu siinä on. Jumalauta. Jos tässä katsellaan. Katsellaan tää homma. Joo. Kyllä, kyllä. Ei mitään. Otetaan perkele. Pääsiäisi kunniaksi. Vähän viinaa. No sitä nyt vähän on lirahtanut jo tonne kuppiin. Koffin kerran, mutta ei sen väliä. Tämähän on vittu hyvä kone. No onhan se nyt perkele hyvän näköinenkin. Hyvän näköinen, jos olisi niin. Ai, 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 ai. Kyllä, kyllä, kyllä. Puoltimme pyörii. Jäähy toimii. Oin jo pullokaua. Et arvaa muuta paljonko on muistia. Paljonko tarvii muuten muistia? Tää on XP-kone. XP-kone, niin. Se XP-koneesta vielä tämmösiä saatana lukemerti. Ei kyllä usko. No, kai se. Kruapi. After 4 hitrellinen on muuten terveisiä, mutta no, nyt on muuten alivääntöä ihan hyvin. Mitäs sulla saisi olla? Onko näin paljon? Mä haluan tietää se. After 4 hitrellinen muuten koppi tai pallo takaisin. Mulla on 2 GB muistia vaan tässä koneessa. 667. Mitäs? Hyvin toimii 2 GB. Ei tunnu missään. Ei se tarvi olla sen enempää. Ruopiks tekniikalla! Otetaan taas viinaa. Ai vittu, kyllä nää on ihan homma. Vittu, tää täytyy kyllä ihan paperille kirjoittaa. Muuten siellä on muuten terveysasion piraattiversio, käpäle terveisiä. Voi vittu. Ja sitten muuten semmonen juttu, kun tuutte tuohon ovelleen, mulla on toi jonotuslipukas siinä välillä, niin tää on numero 166. Että ei ikinä tiedä, mistä johtuu, mistä tulee numero 166. Ihan kun täällä akku kuumies täällä pohjassa. Meneekö tämä HD-kamera vituus? Voin mä sitä käyttöön vähän aikaa. No, nyt tulee käyttöön. HD-käyttöön. Toivottavasti valo riittää. Pikselimäärä riittää, ettei tuossa semmoista räkeistä kuvaa vittu. Mitäs mä ajan tätä alapparttaa vähän viikkiä vittu härittää. Mut ei se mitään. Keikalle mennään ensi viikolla taas saatanen. Alkaa karaoke miinikin tulee. Sillu. 100%. Tulepahan näyttää äänen näyttäisi. Vääntökone.